Jes. Terve, terve. Tuossa taustalla pörisee vähän, mutta se on meidän apukone, mikä on käynnissä. Ja ollaan täällä yläkannella Lyypekissä. Ja nyt on sitten monesko päivä, 20. jotain. Apua. Jos menee päivät sekaisin näissä laivahommissa. Niin ja korona-aika niin, myöskin niin, tekee sen. Kolmas kuukausi ja 20. jotain päivä nyt on. Ja, sijainti on tosiaan Lyypekki, AIS. Aissista, marinetraffikista näette myös, jos haluatte katsoa, niin sinne vain suukko ja sitten roomalainen kakkonen sieltä löytyy. Mm. Ja meidäthän löytää siis myös Instagramista. Kyllä. MS-suukko-Berliin. Sieltä lienee, tulee aina sitä sellaista niin kuin päivittäistä päivitystä. Ja sitten myös Facebookista löytyy MS-suukko-Berliin. Kyllä. Fase ei hetkinen, ole aktiivinen. Ei kun MS-suukko-Berliin, sanohan mä sen niin. Joo. Ehkä, joo. Jotakin sinne. Jäätiin siinä viime jaksossa siihen, että miten jäätävä määrä siellä oli kaikkea. Se oli kuin aikakapseli. Ja sitten oli entinen omistaja, jolla tämä alus oli ollut vuoden verran. Niin hän oli jo vienyt sieltä jonkun 5 pakettia autollista tavaraa pois. Ja sitä jäi vielä meillekin sitä tavaraa. Kyllä, mikä mahtokaan näkyy olla se tavaramäärä sit vielä niin kun, siitäkin taaksepäin. Ja sitten siinä oltiin alun perin piti lähteä jo samana päivänä, kun sinne saavuttiin, koska meillä oli vähän kiire. Mahdollisimman nopeasti piti päästä reposaareen, ja koska remonttia piti ruveta tekemään. No sehän viivästyi siinä se asia sitten, se ensimmäinen päivä jo, ja sitten toinen päiväkin myös siinä viivästyi. Mitä kaikkea me touhuttiinkaan, siivottiin ja raivattiin. Ja, joo, ja sauna toimi. Me saatiin saunattua siinä ämpärillä vaan vesi merestä ja suolavettä kiukaalle. Niin. Ei sillä niin väliä ollut, kun se oli vanha kiuas. Joskin se kiuas oli kyllä sen verran laho, että niitä puita olisi voinut laittaa sitä sivukauttakin sinne sisään. Mm. Mutta siinä saatiin hyvin peseydyttyä. Kahvinkeitin toimi. Vanhat kahvit maistu aika eksoottiselle. 5 vuotta vanhaa kahvia, mutta oli se enemmän, kun se hätä oli ei lue lakia, niin kuin sanotaan. Koska meillä ei tullut kahvia ollenkaan mukaan. Meillä oli kaikkea ruokaa ja muuta niin kuin moneksi kuukaudeksi melkein, mutta Ei kahvia. Ollaan ihan omituisia suomalaisia. Joo. Ja sitten myös hella toimi, eli pystyttiin ruokaa laittamaan. Jääkaappi toimi. Joo, siis kaikki sähkö tehtiin sillä motonetin halppis aggregaatilla bensavehkeellä siinä, niin sillä tehtiin. Mutta kyllä toimia. Saatiin viritettyä navigoinnit siihen, navigointiläppäri ja GPS oli semmoinen magneettianturi, mikä lopsi kiinni vaan. Ja, se saatiin. Ja sitten saatiin kone käymään. Meidän piti vaihtaa ensiksi öljyt siihen. Siinähän meni aikaa siis monta tuntia, koska sinne oli vuotanut dieseliä sinne voiteluöljyn sekaan. Ja se oli hyvin ohutta se öljy siinä. Huomasin sen justiinsa, onneksi huomasin sen asian siinä. Ja ajattelinkin, että öljynpaine oli vähän alhainen siinä, ja totta kai kun se öljy oli kuin vettä. Sitten niin viskositeetiltä ihan tosi löröä. Ja sittenhän piti taas vaivata tätä myyjää, että tuutko hakemaan meidän pikkuveneellä, ja sitten käytiin Porvoossa ostoksilla. No Porvoosta löytyi vain 10-30 öljyä, ja tässä pitäisi olla pelkkää 30. Mm. Sitä ostettiin Motonetista monta sankoa, ja vaihdettiin sinne sitten öljyt ja saatiin koneet käymään, ja sitten, että no nyt voitaisiin lähteä tästä. Tässä vielä se, että polttoainettahan me haettiin. Joo, myös haettiin maista. Joku 80 litraa olisiko se ollut, ja laskettiin, mitä me laskettiin, että tämän kulutus on per tunti. No jotain veikattiin, että paria kymppiä menisi per tunti, ja sitten ehkä vähän entistäkin jämää on. Oltiin laskettu, että matka sieltä Porvoon Bellingen saaresta Helsinkiin, Vuosaareen ja Aurinkolahteen kestää noin 4 tuntia. Tässä kartta kuvaa meidän sitä ekasta reitistä, mistä mentiin. Ja Helsinkiin sen takia, koska siellä on meidän entinen alus Suukko Ykkönen. Ja he sanoivat, että heidän kylkeen voi tulla, ja se oli ihan sopiva etappi siinä, koska siitä sitä ajattelin, että siinä bunkrataan ja ollaan siinä päivä tai kaksi siinä, ja sitten lähdetään siitä kohti reposaarta, että suunnitellaan reitit siinä, kunhan päästään nyt pois tuolta keskeltä merta. Keskeltä ei mitään oikeastaan, koska siinä ei ollut mitään oikein tarjolla siinä lähistöllä, niin kaikki oli niin kaukana. Kyllä. Ja sitten päätettiin, että ankkurit ylös ja menoksi. Ja
sitten muistokin mieleen se, että tuli katsottua siinä, se näkyy tuossa jossain aikaisemmassa videossa, missä on paati ympäri ajo tässä siellä kanavalla jossain aiemmin. Ne ankkuriketjut on ihan solmussa, koska siis kumpikin ankkuri oli laskettu alas kummaltakin puolelta. Sitten tietenkin talven aikana, syksyllä, keväällä, tuuli on pyörittänyt alusta näin. Ja totta kai ne ketjut menee siellä näin. Se menee ihan. Ja sitä oli varmaan noin 40 metriä sitä ketjua siellä meressä. Mm. Joka tarkoitti sitä, että ruvetaan niinku pyörimään ympyrää. Eihän niitä niinku muuten saa selville, että sitä aina sai vedettyä. Niinku, me jouduttiin käsin nostamaan, että tuossa on käsimahdollisuus. Siitä on semmoinen pieni videoklippi. Ja käsin nostettiin aina 10-20 senttiä kerrallaan ja taas sitten niinku Anitra oli ajaamassa. Minä huutelen sieltä pakkia ja eteenpäin ja käännyt, koska ne juuttu siihen keulaankin, keularautaan kiinni vielä ne ketjut. Pyörittiin ympäri. No sitten oli mennyt niinku 2 tuntia aikaa, siinä oltiin pyöritty ympäri. Tuuli ihan no ei nyt mitenkään hirvittävän paljon, mutta aika reippaasti. Ja sitten se oli hankalaa, koska se tuuli ei tavallaan, se paino laivaa koko ajan. Jotenka taas me soitetaan sitten ihana Rikke meille avuksi. Ja Rikke tuli sitten työntämään niinku veneellä. Se tuuli tuli täältä päin, se työnsi veneellä niin, että me saatiin sitten kierrettyä. Niin, että se lähti taas, päästiin taas pyörimään, koska tuulihan sen keskeytti. Ja no varmaan ne Bellingen. Oli siinä semmoinen hieno, oli jopa 90 hepparin kone siinä pikku veneessä, että siinä oli työntövoimaa, niin rupesi liikkumaan tämmöinen isompikin paatti sillä. Kyllä. Siinä varmaan ne Bellingen saaristolaiset miettii, että kelle hulluille. Maakravuille toi laiva on nyt myyty, että ne vaan 4 tuntia pyörii itsensä ympäri siinä. Joo, siinä meni todellakin 4 tuntia aikaa ja saatiin sitten sentti sentiltä ne ketjut ylös. Se oli näin lähellä, etten ottanut rälläkkää ja katkassut niitä, mutta nuo ankkurit maksaa aika paljon ja ne ketjut oli ihan hyvä kunto sieltä, sitten ne olisi joutunut uusimaan. Ja Kyllä. Ja sitten rupesi siinä vaiheessa, kun me päästiin niin kuin oikeasti irti pohjasta, siis ankkurista, niin kello oli varmaan jotain 5:30 jo. Et siinä meni meillä se iltapäivä aika tehokkaasti. Varmaan vähän enemmänkin, joo. Ja sitten että nyt lähdetään sinne Helsinkiin, että täällä on kumminkin sen verran valoisa, että ei, sää näytti hyvältä, ei ole pilviä. Oli siinä pikkusen aallokkoa, mutta lähdetään nyt menee kerta. Ei me nyt uudestaan ankkurin tähän jäädä vielä ottamaan. Joo, ei. Ja minkä takia haluttiin ajaa päiväaikaa? Sen takia, että tässä aluksessa ei ollut sähköjärjestelmässä. Siis me ei laitettu aluksen sähköjä päälle ollenkaan, koska se oli niin kuntoinen. Ja meillähän ei ollut mitään kulkuvaloja tietenkään. Sitä, no kyllä me tästä Hesaan stadin päästä, että valosat yöt Suomessa ja tämmöistä. Näin. No siitä sitten lähdettiin ja tähän voisi laittaa vaikka taustalle vähän video siitä, kun vihdoinkin sitten päästiin lähtemään. Siinä pikkasen näkyy myös sitä, että sitä merenkäyntiä on hieman. Siinä videossa näkyy, ei mitenkään nyt niin kuin kamalan paljon, ei se ollut mikään ongelma ollenkaan, mutta tosiaan päästiin lähtemään ja kyllä täytyy sanoa, että ei vitsi, se fiilis oli hieno. Tosi mahtava. Sitten kun päästiin lähtemään siitä ja oltiin niin kuin... Anitra ajoi aika paljon ja mä kävin konehuoneessa tarkkailin vähän, miten tekniikka toimii. Tuo konehan käy ilman sähköä, eihän tuommoinen vaan iso diesel tarvi sähköä eikä mitään, että siellä päällistelemässä. Sitten siinä rupes käymään niin, että kattelin päivätankin polttoaineen määrää, niin loppuu polttoaine, päästäänkö me Helsinkiin. Ja koko ajan katsoin sitten tuosta karttaplotterista, että miten lähellä rantaa me ollaan, että sen pitää riittää kumminkin jonnekin rantaan asti, että päästään jonnekin ankkuriin tai jonnekin laituriin, missä saadaan tankattu. Ja etsittiin sinne mahdollisia kaijapaikkoja samalla koko ajan, kun ajettiin. Et tuntui siltä, että kauhean riskillä mennään, koska sehän on ihan vihoviimeisin juttu. Aluksesta ei saa milloinkaan loppua polttoaine. Harrastelija virhe. Ihan aivan idiootteja oltiin toisaalta, mutta halu oli niin kovaa lähteä. Sitten tuli mieleen semmoinen asia siinä, että kyllähän noihin päätankkeihin jää aina polttoaine, että ne on niin isot, kun ne on 7 kuutioa, niin sinne jää semmoinen varmaan 200-300 litraa sinne, että jos me saadaan sieltä noukittua vähän polttoainetta. Ja nythän oli niin, että niitä päätankkeja ei ollut käytetty pitkään aikaa, että se oli todella vanhaa polttoainetta. Oli, entinen omistajakin oli tankannut vain päivätankkiin suoraan kannelta. Päivätankki joku 200 litraa ja tehnyt pikkureissuja. Ja Anitra ajoi siinä sitten ja mä kävin konehuoneesta katselemassa työkaluja ja sitten löysin porakonepumpun ja totta kai meillä oli porakone ja sitten siihen löytyi vielä letkua.
rupesin imemään tuosta kannelta, otin korkit auki ja rupesin imemään sieltä sitä polttoainetta, mitä tulee. Ja järjettömän mustaa, kun siinä pohjalla oli siellä vettä, ne tankit oli siivoamatta, ollut pitkällä aikaa. Ja sitten kun nosti letkua vähän ylemmäksi, kun vesi jää pohjalle, niin siihen nousi siinä semmoista niin kuin dieseliä siinä. Ja siitä sitten rupesi tulemaan vähän kirkkaampaa jo semmoista, ei se siis... Ei se kirkasta ollut, mutta semmoista, mikä toi voisi palaa, mutta siinä oli roskia tosi paljon. Onneksi, koska sitä roinaa laivassa oli ihan hirveästi, niin löydettiin sitten joku vanha pussilakana, että tämän läpihän sitä saadaan suodatettua. Joo. Koska Samuli mietti, että millä me, otetaanko me jotain suodatin pusseja, jotka kuuluu siis kahvin keittimeen, vai millä ihmeellä me sitä suodatetaan? Sitä kaikki joo, moskat joo. Pois siitä polttoaineesta. Joo, vähän pois siitä. Ja sitten löytyi sellainen semmonen joku kori. Se taisi olla vessan seinältä tai jostain. Joo. Vai saunasta nappaa semmoisen lankakori, semmoinen metallinen kori, missä on samppoopullo. Ja sen taivutin sitten tämmöisen palju ympärillä, jossa on betonipalju. Eikö meillä ole kuva tästä? On, joo. Ja siihen ja sitten siitä vaan sillä porakonepumpulla ja sitä tuli sitä moskaa niin paljon, että sitä lakanaa piti aina vetää siitä niin kuin puhdasta, koska se meni tukkoon se lakana, mikä siinä oli. Että se oli aika sotkusta. Jos se olisi laitettu suoraan päivätankkiin, niin kyllä olisi kone pysähtynyt, kun vaikka tässä on hyvät suodattimet, niin kyllä ne olisi mennyt tukkoon siitä. Kyllä. Ja sitten mä ajattelin, että kyllä se varmaan palaa, että se haiskisi semmoiselle vanhalle polttoöljylle, semmoiselle todella tai dieselille, että semmoista kellertävää erikoista tavaraa, niin kyllä se palaa lämpössä koneessa, että ei se niin meidän matka nyt tähän lopu. Ja siitä sitten sain suodatettua varmaan tunnin hääräilin sinne ja sain jonkun 40 litraa lisää, 50 litraa lisää sitä kaiettua päivätankkiin. Mutta kyllä me tällä nyt stadin päästään tästä näin. Se oli niinku, joo. Ei muuta kuin taas käsiä pesemään ja vaatteet oli polttoöljyssä ja meren sitä ei onneksi mennyt. Eikö sitä ollaan siitä ollaan aina tosi puhtaudesta tarkkoja. Kyllä. Mutta semmoinen show oli siinä hommassa. No sit mä siinä taas tyytyväisenä ajetaan. No, kun se aika oli jo vierähtänyt. Eli kun se meidän lähtö viivästyi, tää tullaan varmaan kuulemaan aika monta kertaa vielä tästä. Lähtö viivästyi, aina tulee jo. Niin alkoi tulla jo hiukan pimeä. Ja mehän mainittiin, että laivasähköt ei toiminut. Ne oli sen verran vanhat, eikä meillä ollut kulkuvaloja. Joo. Mä sitten muistin, kun Samuli mietti, että hei, että meillä on taskulamppuja, otti yhden taskulampun, sito sen tonne joo, taakse. Joo, mä teippasin tuohon, että se tuohon, missä Anitra istui, sen alle tuohon takakaiteeseen valkoisen valon taaksepäin. Okei, okay, no siinä on sitten valkoista valoa taaksepäin. Tämä on hyvä. No miten sitten kulkuvalot, että onko meillä, tulin tuohon prykaalle, kun Anitra, että onko meillä mitään lamppuja, mitä voitaisiin virittää tuohon. Ja mä muistin, että meillä on yhdestä produktiosta jäänyt jäljelle sellaisia teatteriproduktiosta semmoisia nipsuvaloja, mitkä toimi sivuvaloina. Semmoisia 3 euron Ikeasta ostettuja klipsilamppuja. Että hae ne Half Moonin valot. Ja Samuli viritti ne tuonne. Ja, joo, ja mä otin ne purkit auki. Sitten on muuten kuvatkin näistä valoista. Ja aika isot noin lyhdyt. Niin kans auki ja sieltä polttima pois ja sinne sitten Ikea-lamppu sisään. Ja jatkojohtoon vähän. Ja sittenhän meillä oli kulkuvalot ihan näin hyvin. Kyllä. Ja mistä me katsottiin itse niin kun, ulkopuolelta, että joo, että kyllä sen pitäisi näkyä, koska sehän on hirveän tärkeä. Siis jos tulee muulle liikenteelle, niin täytyy olla punainen ja vihreä valo. Ehdottomasti pitää olla kunnossa nämä asiat. Ja sitä ennen vielä oli semmoinen juttu, että siinä merivartiosto ajeli vähän ja katteli, kun eihän meillä ole mitään tunnuksia. Tässä on siis lippua ollut. Ei tässä ole edes nimeä ollut tässä laivassa. Kauhean rohjake. Mistähän, onkohan lieneiköhän Venäjältä tai Virosta tullut, mikä tuo. Sitten löysin tuolta, kävin kaivamassa Suomen lippu, löytyi yhdestä laatikosta, se oli vähän likainen. Ja sitten siinä entisessä mastossa oli tää lippunaru vielä jumittunut, niin mä sain nippusiteellä sinne puoleen tankoon sen roikkumaan. Sen jälkeen sain ajaa rauhassa, kun mä olin kumminkin maatunut siinä, että hyvä näin. Ja siitä me sitten Helsinkiin näineen ja siitä siitä on joku valokuva. Ehkä laitan tähän, jos löytyy siitä, kun tullaan mereltä. Silloin oli pimeätä, kello oli jotain 12:30 paikkeilla, kun saavuttiin aurinkolahteen. Ja siellä oli meillä kiva vastaanotto. Oli ihana. Maria Vellu siitä Suukosta olivat. Siellä oli meille iltateetä ja piirakkaa ja kaikenlaista tämmöistä. Ja siinä sitten hirveän väsyneitä, mutta onnellisia. Oltiin tyytyväisiä. Oltiin päästy perille ja saatiin kiinnittyä siihen heidän kylkeen ja
siinä sitten oli meidän entinen projekti ja uusi projekti vierekkäin. Suukot siinä yhdessä. Siinä oli tämmöinen neuvostoliittolaisten projektien kokoontumisajo, projekti 697. Siis tämä aluksen tyyppi on proji.697 ja Astrakhanin telakalta. Löytyy netistä muuten, että jos katselee noita, heitä joskus linkkiä tuohon noin. Joo. Astrakhanin telakkahan siis toimii yhä vieläkin. Aikoinaan sen on perustanut Pietari Suuri, kyllä, joka halusi, että Venäjällä täytyy olla yhtä niin kuin semmoinen hyvä laivasto, valtiollinen laivasto. Niin Pietari Suuri sen on aikoinaan perustanut ja toimii vielä tänäkin päivänä. Ei siellä huonoja laivoja tehdä. Ei. Näköjään. Siinä me sitten oltiin stadissa, meillä oli ajatus, että bunkrataan, ja soitin tuonne vanhasta muistista länsirannikon öljytukku. Tässä ei ole kaupallista pohjaa, mutta suosittelen kumminkin erittäin hyvää. Haluan suosia aina pienyrityksiä. Länsirannikon öljytukku, ja sieltä niin tilailtiin siitä sitten. Joskin siinä kävi niin, että se viivästyi, kun siinä oli viikonloppu, taisi tulla siihen väliin. Joo. Niin se viivästyi, että me jouduttiin olemaan 5 päivää Helsingissä itse asiassa. Meillä oli hauskaa siinä. Ehdittiin tavata sukulaisia ja ystäviä siinä samalla myöskin ja vähän vetää happea ja henkeä ja puhallella siinä ennen kuin lähdetään ajamaan kohti reposaa. Ja Suukko ykkösen porukka, heillä oli tämmösiä pientä jätekeruu bisnestynkää siinä niin kuin saaristosta, niin heille me luovutettiin sitten varmaan semmoinen 2000 kiloa kaikenlaista tavaraa, niin kerettiin siivoamaan ja siinä sitten siivottiin. Samalla putsattiin noi päätankit, tuli putsattua ja päivätankin putsasin kanssa. Eli sikäli hyvä, että tavallaan jouduttiin siihen odottamaan. Tuli tehtyä kaikkea sellaista, tsekattiin läpi pelastusliivien kunto ja siitäkin voisi laittaa pientä videoa, kun siellä löytyi myös pelastusliiveistä ihan leima taitaa olla vuodelta 1988. Venäjäksi siinä lukee jotain. En osaa sitä kieltä, mutta laitetaan tähän videoon, että sitten kerettiin siinä auringonpaisteessa vähän tsekkailemaan niitä pelastusliivien kuntoa ja sun muuta sen sitten sellaista. Sitten Länsirannikon öljytukusta vielä sen verran, että sieltä siis saa omakotitaloihin polttoöljyn edullisesti. Mä oon ostanut sieltä jo iät ja ajat Suomessa asuessa, niin sen jäi mainitsemaan tuosta. Kyllä. Ja kiitos sitä kylkipaikasta. Siellä oli hyvä pesukone ja hyvä sauna ja hyvää seuraa ja ihan mahtavaa. Tällä lailla näin. Kyllä. Ja sitten mitäs siinä muuta? Siinä jotakin kaikenlaista tongittiin, mitä löytyi vielä lisää tavaraa monenlaisista ja mutkista ja alakerrasta kannealtakin, niin siellähän on todella isot tilat, niin sieltä löytyy kanssa vaikka mitään yllätyksiä. Kyllä. Mutta sitten me päästiin ajamaan kohti reposaarta ja se tulee sitten seuraavaan jaksoon. Joo. Kiitoksia. Läpäs vielä sanoa mitä tässä on sitten meidän aurinkolahdesta lähtöpätkä tähän näin. Me voidaan lätistä tässä jotain joutavaa tähän sillä välin, se tulee. Mikä oli fiilis tuolla kohtaa, kun lähdettiin siitä menemään reposaarta kohtaan? Mikäköhän se olisi ollut? No kauhean. Keli oli älyttömän ihana. Oli mukava olla siinä suukkolaiset kaikki yhdessä. Joo. Oli tosi kivaa. Ja oli semmoinen seikkailu jatkuu ja tiedettiin, että pitkä matka on reposaareen. Hankoniemi pitää kiertää, se pidentää sitä matkan tekoa ihan hirveästi. Niin, mitä on keksinyt tuommoisen pitkän suikaleen siihen? Niin, kuka semmoisen on siihen laittanut? Voi äiti maa. Sehän oli noin 400 kilometriä ja me ajettiin aika rauhakseen, kun ei tiedetty missä kunnossa tämä alus on. Niin mentiin semmoisella jotain 5-6 solmua. Ja pohjahan oli niin täynnä kaikenlaisia näkkejä ynnä muita merieläviä, että ei tämä oikein kulkenutkaan silloin. Että kyllä. Levää oli. Täällä oli semmoinen tosi nätti leväparta. Tällä aluksella. Ja siitä me itse asiassa mentiin, meillä ei ole siitä mitään matskua varmaan, mutta mentiin siihen Tammisaaren tuohon merivartioasemaan. Ja me oltiin siellä niin kuitenkin aamuyöstä vai miten, ja sitten me nukuttiin siinä yö ja
bussista. Me nukuttiin päivä siinä ja sitten jotenkin silleen päivästä seuraavana aamuna lähdettiin tosi varhaan ajamaan. Tähän täytyy Tammisaari. Kiitos vaan hyvästä kaijapaikasta sitten. Kiitos, joo. Ja mietittiin sitten, että tarvitaanko me tuohon generaattoriin lisää bensaa. Se oli bensakoneella toimiva. Ja sitten juteltiin, siinä oli jotain, siinä satamassa sitten tuli semmoinen vanhempi ihana herrasmies. Ja juteltiin siinä, että missä tässä on lähin paikka, mistä saa ostettua bensaa. Ja sehän oli sitten mitä? 20 kilsaa on toisella saarella vielä. Joo. Ja sitten, on taksia kyllä sieltä, mutta toinen saari ja näin. Mutta että soita sinne kauppaan. Se on siis, saaristossahan tietysti bensamyynti on samassa yhteydessä hirveän usein, kun on sitten ihan normaali ruokatavarakauppa. Mä soitin sitten sille kaupan pitäjälle. Ja niin kuin, että me tarvittaisiin kenties, ostetaan myös ruokaa, mutta pääasiassa bensaa. Ja se sitten sanoi, että soita heti huomen aamulla, että mitä te päätätte, että lähettekö liikkeelle vai jäättekö tänne. Että jos te jäätte vielä, kauppa aukeaa, oliko se nyt 8 tai 9, niin hän tulee vaikka itse hakemaan sinut ostoksille ja vie sitten takaisin. Joo, palvelu oli hyvä. Ja tosta vielä tuli ihmiset on välillä ihan. Semmoinen jännitysmomentti vielä oli tuossa, että kun me lähdettiin sieltä Pellingistä, paineilmaa, siis noissa paineilmapulloissa, millä tämä käynnistyy, niin oli aika vähän. Ja toi venäläinen apukone, mikä tässä silloin oli, ei suostunut oikein toimimaan. Enkä mä sitten viittinyt sitä puhrata aikaa sen kanssa sen kummemmin. Se lähtikö eetterillä tai tuolla jarrujen puhdistusaineella kyllä käyntiin silleen niinku, mutta niin mä viittinyt sitä rääkätä. Niin sit mä, että jos kone sammuu, niin me ei ehkä saada ollenkaan käyntiin tää uudestaan. Et sillä tultiin Helsinkiin ja Hesasta saatiin sitten kolmivaihesähköä, että saatiin taas niin kun toi kompuraa viritettiin johot suoraan kiinni, että saatiin niin paineilmakompressori toimimaan, niin saatiin täytettyä paineilmapullot, jotka nekin vähän jännitti, koska ne oli niin vanhat. Ja jos se pullo räjähtää, niin silloinhan sehän menee siis tähän uppoon varmaan, että se on kuin iso pommi, kun siellä on kuin 30 baaria painetta, niin sekin oli hieman jännittävää. Mitenkä ne kestää, mutta kyllä ne kesti siinä. Kesti ja on tähän päivään mennessä kestänyt. Joo, ne koiponnistettiin myöhemmin. Joo. Mutta oli tässä ja seuraavassa jaksossa niin, me mennään Hankoniemen ohi. Joo. Ja, meillä on sitten etappina sillä Röölän sillisatama ja siitä on vähän pätkää siitä ja semmoista. Mm. Kiva kun katsoitte. Käykää. Ole hyvä. Tilatkaa kanava, laikatkaa, kysykää, kirjoittakaa kommentteja, me vastataan heti välittömästi melkein näihin asioihin. Kaikkea saa kysellä. Ja ehdottomasti. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro. Se on moro.